Siis joo, huomenta päivää. Mä teen nyt maidin. Täällä on ihan jumalattomasti lunta. Tää on tullut yön aikana ihan hitsisti. Ja mun pitää oikeesti juosta, koska mä en vähän niinku voi myös nyt bussista. Tänään on ohjelmassa, että ehkä lenkki koulun jälkeen ja ehkä lollilua. Mä en vielä tiedä. Mutta sen näkee sitten, jos täällä tulee hirveän kylmältä päivällä, niin sitten menen lenkille. Täällä on oikeastaan jumalattomasti lunta. Mulla on myös kiire, joten mä nyt juoksen myös bussista. Niin kuin täällä tuli talvi. Yössä. Mä lupen. Oikeasti tämäkin ei tietenkään. Tässä on aika keltainen valo. Joo, mutta mä oon nyt tässä bussipysäkin, joten lämpiäkin. Eli mä tulin kotiin just koulusta ja niin kuin näitte, siellä on ihan super paljon lunta. Se on ihan sikakauniin näköistä. Mä olisin ihan kuvata ihan sikana siellä. Mutta se on saattanut sitä lunta ja sitten kun tää menee, kamera menee rikki vedestä kaikista tollasista. Ja sit kun mun näpit jääty, mä pidän hanskoja. Niin. Mut siellä on ihan sikakauniin näköistä. Nämä lumet varmaan lähtee, mutta se on niinku niin. Niin kaunista. Mut nyt mä menen tekemään mun läksyt, tai vaikka mä syön, niin mä teen läksyt. Ja sitten mä menen Almian kanssa sinne lenkillä. Mulla on kyllä vähän silleen, niin että mä en niin väsyttää ja tälleen, mutta mä silti menen sinne. Menen siis pururadalle juoksemaan. Ja näin, mut sit mä menen syömään, mulla on jumalaton nälkä. Tän on aika mä otan nää mun märät, ällöttävät sukat pois, koska ällöttävät pitää näin. Mut joo. Auta. Mä en yllättänyt ylös. Mä oon siellä. Mä oon nyt valmis ja me lähdetään kohta. Ja mulla laitti tänne niinku heijastiniivi. Ja joo, me mennään ehkä Alinan kanssa sen jälkeen vielä punkkimäkeen, kun me tullaan sieltä, mutta on oikeesti aika kylmä. Ja mä oon myöhässä, joten mä lähdin sitten. Siis me käytiin siellä lenkillä. Mä en osannut mitään, niin me mentiin sen jälkeen punkkimäkeen, joten mulla on aika nälkä täällä minun massussa. Mä nukuin ennen kuin mä lähdin tonne lenkille. Mä ajattelin, että mä en jaksa mennä sinne, mutta onneksi mä menin, koska tuli olemaan sika kivaa. Musta tuntuu, että mä saan kyllä unen päästä kiinni aika helposti, kun viime yö vähän venähti. Mä menin joskus 3:00 ja tänään oli koulu. Niin. Mutta joo, mä menen nyt syömään. Kattokaa, kuinka kivasti tää näyttää mun silmän. Nyt on pakko saada ruokaa. Mun puskemaan kertomasi.
Oletko mä ainoa kaikista leikkaa niin kuin kurkuna? Juusta höylällä. Mä oon oppinut tämän tavan kertulta, mikä mä tämän aina, koska nyt tuossa on niin helposti. Sekainen nyt, mutta...